tunnelmaa tähän laman eteenkin enemmän. Vaikka en epäile, että me Tapsan kanssa, saako sen sanoa Tapsaksi, saataisiin tänne lavalle tunnelmaa, mutta tervetuloa. Mutta niin kuin, mitkä ne semmoiset lääkkeet on, jotka ei tehoa? Niin, tuossa kun näen juuri, mä suosittelen apteekin tuotteita, että ne on ainakin tutkittuja tuotteita, mitkä on, että jos ajatellaan virallista lääketiedettä, oikeutta tiedettä, eikä muuta tiedettä olekaan, mistä? Ei ole mitään vaihtoehtoa lääketiedettä. Mitä se on? On vain tiede. Et sä voi mennä sanomaan silleen, että ei se tuolta voi tuntua. Ei tuosta lääkkeestä munat tipaha, jos on jo tipahtanut. Ei, siis se on se tärkein meidän kohtaaminen, ja me ollaan potilaita varten. Lääkäriä ei tee takki, vaan lääkäriä tekee potilas. Mutta joskushan tuntuu siltä, että se lääkärin tekee nimenomaan se takki. Siis Ruotsissa ei käytetä lääkärin takkia ollenkaan. Oli siinä keikalla Ulan kanssa tapaamassa suomalaisia 10 päivää 9 paikkakunnalla ja juttelin ihmisten kanssa, niin siellä on paljon sairaaloja, että ei käytetä ollenkaan sitä. Mitä ne käyttää siis? Tämä on joku paita päällä. No, varmaan niin kuin ruotsalaiset on. Ja housut on. Ei, niin joillakin on, joillakin ei. No, jos